ammattivetäjällä on aika taustarooli siinä, että tietysti varmistaa se, että se toimii, se, että ne treffit käynnistyy ja lähtee niin kuin tavallaan toimimaan. Että tietysti se suurin tehtävähän siellä on opiskelijoilla ja näillä yrityksen edustajilla, mutta että pitää se aikataulussa ja niin, että se jouhevasti etenee niin kuin suunnitelman mukaan. Ja tietysti valmentaa hyvin ne yritykset ja opiskelijat ennakkoon niitä verkostoitumistreffejä varten. Se ehkä se ennakkotyö myös varmaan niin kuin sen vetäjän kohdalla korostuu, että on ajoissa ne yritykset opiskelijoiden kanssa sovittuna ja yrityksiä on tiedotettu ajoissa niistä aikatauluista ja hyvä vähän tietää, osaa valmistautua. Opiskelijat on pystynyt valmistautumaan ja sitten se käytännön työ menee aika jouhevasti sitten siinä tilaisuuden aikana. Aika lyhyt on se aika, mikä siihen on varattu yleensä siihen työpajaan, niin pitää olla aika jämäkkä sen aikataulun suhteen ja sitten tietenkin, niin jos tulee jotakin yllätyksiä, peruuntumisia tai muita, niin olla jotakin korvaavaa tekemistä sitten sille sijalle, että saapi sitten järkevästi hoidettua sen tilaisuuden läpi. No, itse olen ollut niitä nyt myös opon työn ohella nyt vähän toisen opokollegan Johanna Luostarisen kanssa vielä tässä tämän vuoden aikana tekemässäkin. Eli me ollaan sitä, mitä WorkSmartin hankkeessa on tuotettu, niin me ollaan sitten sitä esimerkiksi Moodle-materiaalia näille eri oppitunneille niin kuin jatkettu vielä sitten sillä tavalla, että siellä on niitä malleja, joita on helppo sitten kunkin opon ottaa sieltä omiin opetukseen, niin toivon ainakin itse, että ne olisi niin kuin helppokäyttöisiä ja hyviä niin kuin näppäriä tapoja niin kuin poimia sieltä sitten niitä tehtäviä sinne ja materiaaleja niin kuin omaan opetukseen sen aiheen tiimoilta. On kyllä helpottanut paljon sitä opintojakson toteutusta, että sitä materiaalia on paljon enemmänkin kuin mitä kerkii käyttämään sitten. Että itse ainakin tänä syksynä on kyllä tosi paljon käyttänyt niitä. No, materiaalit on ollut tosi selkeitä, monipuolisia ja selkeitä. Ja motivoivia. Joo. Motivoivat varmasti opiskelijoita sitten. Ja niillä on hyvä ollut rytmittää se koko projekti, eri pajapäivät ja antaneet semmoisen sisältöraamia sinne pajapäiviin, vaikka opiskelijat sitten suunnittelekin itse sen toteutuksessa. Sillä lailla tuli päivitettyä itsekin tämä alueen työelämän edustajien listaa ja vähän sillä, että mitä täällä on tällä hetkellä tarjolla ja minkälaisia toimijoita. Ja sitten myös se, että opiskelijoiden tätä työnhakua tuli sillä ajateltua konkreettisesti ja sitten ehkä myöskin sitä, että he oikeasti valmistuvat ja tulevat sinne työelämään tämän jälkeen siirtymään. Kyllä mä sanoin, että varmaan se semmoinen omien työtapojen muuttaminen on perinteisesti opettajilla meillä haasteellista. Että se, että tämmöiset hankkeet tarjoaa oikeasti sitä valmista materiaalia ja sitten ehkä se semmoinen pieni selkeä pakotekin myös siihen, että niitä asioita on tehtävä eri tavalla. Ja sitten mä näkisin, että nämä on niitä muutoksen avaimia siellä. Että se toiminta muuttuu, kun me nähdään nämä uusien toimintojen edut tässä. Ehkä semmoinen rohkeus ja reippaus lähteä kokeilemaan asioita eri tavalla kuin ehkä on perinteisesti tehty. Olen ollut kyllä ihan ihastunut tähän WorkSmartin malliin sen takia, koska mä näen siinä, että saadaan ne opiskelijat liikkeelle. Että pois se, mitä me ollaan tehty aikaisemmin, pois kaikki opiskelijat, opettajaohjautuvuus, vaan tämmöinen opiskelijalähtöinen, niin aivan erinomaista.